Tervetuloa, hyvät katsojat, seuraamaan tätä kirjailijahaastattelua. Minun nimeni on Elias Kruun, olen Kulttuurivihkojen päätoimittaja ja kustantaja. Ja tämä ohjelma on, lähetys on osa Kallio Kipinöi -virtuaalifestivaalia. Ja haastateltavana on tänään kirjailija Asta Piiroinen, joka kertoo pian ilmestyvästä kirjastaan Aamun maa herää ikuisessa, esseitä Afrikasta. Tervetuloa lähetykseen. Kiitos, kiitos. Mahtavaa, että tekniikkakin pelaa. Kyllä. Ja niin tämä kirja tosiaan kertoo sekä mytologiasta että modernimmasta todellisuudesta tuolla Itä-Afrikan suurten järvien alueella. Kirjassa on vahvasti mukana Ruanda, Burundi, jonkin verran, niin Uganda tietysti joo, ja jossain määrin Tansania, Kenia. Pikkuisen Kongo. Niin, vähän Kongoakin, kyllä, joo. Joo. Voisit muuten tulla vähän lähemmäs vielä sitä konettasi, että kuuluisi vähän. Kun mä just en haluaisi olla nenäkin. Kuuluuko mun ääni? Joo, kyllä se kuuluu. Kuuluu, joo, nyt varsinkin. Sinä olet pitkään matkustellut siellä Itä-Afrikassa ja oleskellut siellä ja tavannut paljon ihmisiä, erilaisia ihmisiä ja haastattelut heitä, ja sen tuloksena on sitten syntynyt tämä kirja. Kerrotko vähän, että mikä tässä aiheessa afrikkalaisissa kulttuureissa sinua kiehtoo ja miksi halusit siitä kirjoittaa? Perustanahan minulla on varmaankin semmoinen perimmäinen oma luonteenlaatu, että minua ylipäätänsä kiehtoo asiat hyvinkin helposti. Ja vieraissa kulttuurissa en muista, että olisin koskaan ollut tai asunut paikassa, jossa minulla olisi ollut sellainen asenne, että minun ei tarvitse tietää, mitä täällä tapahtuu, vaan päinvastoin. Aina olen halunnut tietää, mitä tapahtuu ja keitä ihmisiä siellä asuu ja keitä he ovat, mistä he tulevat ja mitä he ajattelevat. Ja mä olen semmoinen hyvin altis ihminen ja vastaanottavainen ja tämä on semmoinen luontainen piirre. Voi näyttää, että mä kävelisin rennosti, mutta mulla aina pään sisällä sitten pikkuapulaiset yhdistelevät piuhuja yhteen ja toiseen nohtia, tai viidenneen toistakin asiaan. Oikeastaan tämä tämmöinen valmius on sinänsä mun mielestä jo elämän tarkoitukseksi sopiva, koska sen avulla on ikään kuin läsnä elämässä aika täysillä. Ja päinvastainen olisi aika karma ja semmoinen tragedia. Mehän kaikki tiedämme, mitä se voi olla päinvastaisessa tapauksessa. Se olisi sitä välinpitämättömyyttä ja turtumusta, joskus jopa vihaa ja kaunaa ja vastaanpanemista ja muuta sellaista. Niin pidän tätä hyvin suotuisena. Olen aika iloinen tästä mun luonteen piirteestä, mitä on ollut nuoruudesta saakka. Mutta mitä tulee tähän Afrikka-asiaan, Itä-Afrikka-asiaan, niin siinä kirjassanihan mä kerron tämmöisestä henkilöstö, joka tipahtaa aukosta tuolla nykyisen Tansanian ja Ruandan raja-alueella ja löytää itsensä paikassa, jonne hän on kaivannut, paratiisimaisessa paikassa. Vähän samalla tavalla kävi minulle itselleni, niin kun olisin löytänyt pienen aukon ja tipahtanut sellaisen kiehtovaan paikkaan, jossa kaikki oli yhtäkkiä aivan kerta kaikkisen kiinnostavaa. Ja tämä on onnekasta, koska siinä tilassa niin kun tuntuu kaikki ruokkivan sitä yhtä ja samaa tarvetta, halua, sen lähdettä.
Sitten sanoisin vielä erityisesti sen, että afrikkalaisessa kulttuurissa kiehtoo ainakin se, että se kuuluu niin sanottuihin mahdottomiin tehtäviin. Kerta kaikkiaan se ensimmäinen kynnys tuntuu arvaamattomalta ja mahdottomalta. Kuinka sinne pääsisi sisälle? Sitä arvelin itsekin siinä alussa, mutta jostain kumman syystä se on aivan samanlaista kuin muuallakin. Pikku hiljaa hyvä tulee. Ja kohta jo yksi asia johtaa toiseen ja kolmanteen ja neljänteen ja viidenteen. Ja alkaa tulla sellainen pienempi varmuus. Se on mukavaa ja se on kiehtovaa. Ihan kuin olisi joku luonnonvoimat apuna, kun alkaa jonkinlainen järjestelmä toimia. Tiedot ovat yhteistyössä keskenään. Sitten kysyit, että miksi halusin kirjoittaa tästä, niin no, se on juuri sitä, että se, mikä minulle on tullut vastaan ja se, minkä minä olen oppinut ja se tieto, jonka olen saanut omaksuttua, niin on juuri sellaista, mitä ei Suomessa ole saanut. Eli se on jotakin niin erilaista, että päätin haluta kertoa näistä asioista muille, koska tätä kirjaa ei ole aiemmin kirjoitettu. Sen vuoksi halusin sen kirjoittaa. No, hyvä. No, Suomessa aika vähän tiedetään Afrikasta, jos ajatellaan, että miten Afrikka näyttäytyy täkkäläisessä mediassa, niin se aika paljon painottuu erilaisiin negatiivisiin uutisiin, katastrofeihin ja nälänhätiin ja vastaavaan. Ja näin on ollut oikeastaan melkein aina, ja konflikteihin. Niin, mutta miten erilaiselta tämä kuva tuntuu verrattuna siihen, mitä itse siellä paikan päällä paljon liikkuneena olet oppinut tietämään? No joo, ero on aivan valtava ja se on minulle itsellenikin ollut aika suunnaton yllätys kerta kaikkiaan. Afrikassahan näyttäytyy koko yhteiskunnan kirjo. Siellähän on niin kuin kaikki lähettyvillä ja ei ole semmoista jaottelua siihen, että elämä olisi pelkkää surkuttelua, vaan kaikki edistys ja kehitys ja askeleet eteenpäin näkyvät siellä täällä ja tuolla. Kun taas Suomessa on tämä uutistoiminta on aika lailla keskittynyt tämmöiseen sapluunamaiseen uutisointiin. Meillä on aika paljon tämmöistä, että mä oon huomannut, että aika paljon on tämmöistä, että kilautan kaverille uutisointia Afrikasta. Että jos on suomalainen kaveri Afrikassa, niin sille soitetaan kysellä, että mitä siellä on meneillään. Ja esimerkiksi suomalainen menee kenialaisen kanssa naimisiin ja sitten soitetaan, että minkälaista se naimisissa oleminen on kenialaisen kanssa. Tai joku lähetystyöntekijä Facebook-kavereista sattuu olemaan jossakin paikasta, niin sitten haastatellaan tätä. Ja hän sitten kertoo, millaista on auttaa afrikkalaisia. Nämä on aika yleisiä. Sitten nämä katastrofiuutiset ovat sitten se, mikä poikkeuksetta on ylittää uutiskynnyksen. Se on aika tavallista. Näissä on tämmöiset kaavamaisuudet, että niitä ulkopuolelle hyvin harvoin mennään. Ja se on niin kuin tavallaan johtanut tämmöiseen vinoutumaan, että Afrikassa on tällaista ja tällä tavalla Afrikasta pitäisi sitten kertoa. Vihon viimeinen riesahan on tämä jo kauan vaikuttanut tapa tehdä reportaasi ja kuvauttaa itsensä siellä köyhien ja kärsivien tai muulla tavalla huono-osaisten lasten kanssa, joita on lauma siellä. Ja, se oli ennen erittäin tavallista ja se vieläkin on jäljellä jossain määrin, että ne jonoksi saakka riittää näitä sekä julkisuuden henkilöitä että vakavasti otettavia journalistia, jotka tätä harjoittavat. Ja se on semmoinen ilmiö, josta voitaisiin pikkuhiljaa siirtyä. Jonkinlaisia vinoutumia me saamme lukea. Ja sitten on virheitä, asiavirheitä, jotka
ne, jotka ovat siirtyneet sille puolelle, että Afrikka ei enää ole vieras, tunnistavat, mutta tavallinen uutisten vastaanottaja ei niitä havaitse. Eli siellä tulee virheitä jatkuvasti, ja kuten olen tuossa kirjassa nyt joitakin maininnut. Sillä tavoin. Mutta onhan meillä hyviäkin uutisointia esimerkiksi sen puoleen. Pidetään niistä kiinni. Joo, mennään sitten tähän mytologiapuoleen, joka on aika olennainen osa tässä kirjassasi. Tässä kerrotaan monia kiehtovia asioita itä-afrikkalaisesta mytologiasta ja miten se edelleen aika vahvasti siellä elää ja hyvin moninaisena. Jos nyt otetaan joku esimerkki, niin valottaisitko vähän, että mikä on esimerkiksi tämä Ryangombe, kuinka se lausutaan? Joo, ihan hyvin menee. Eikä se nyt niin, sehän oikeastaan lausutaan juuri niin kuin se kirjoitetaan sinne, että siinä ei ollut sen kummempia vaikeuksia. Ja hänhän on hauska. Tekisi mieli tietysti kysyä, että tarkoititko se, mutta minä puhuttelen nyt häntä tässä hän. Hän on hauska, varsin veikeä välipuuta, vai mitä arvelet? Kyllä. Hän on sellainen henkilö, jonka oletetaan eläneen joskus 1500-luvulla Ndolen valtakunnan aikaan. Tästä en voi mennä takuuseen, mutta sovitaanko, että näin on asian laita. Hän oli tämmöinen vähän oikukas ja ylimielinen tyyppi. Sanotaan. Ja oli vähän riidoissa maailman kanssa jatkuvasti ihan nuoresta saakka. Hänen isänsä oli semmoinen aika hyvä ihminen, kelpo esikuva, ja äiti taas oli riitaisa ja aika kipakka tapaus. Että ilmeisesti saanut molemmilta ominaisuuksia nyt enemmänkin äidiltään. Ryangombe, hän jo nuorena jouduttuaan lehmipaimeneksi suuttui siitä suunnattomasti, koska se oli hänen mielestään hänelle epäsopiva hommeli. Ja hän rupesi sitten mokaamaan sitä asiaa ja todellakin sitten epäonnistui siinä tehtävässä ja joutui fataaliin riitoihin sukulaistensa kanssa. Ja ennen kaikkea tämä isoveljensä, jonka lehmiä hän oli saanut hoitaakseen. Sen sijaan Ryangombe halusi metsästää. Hän oli ahkera metsästäjä ja rakasti sitä ja omia aseitaan. Ja myös noita kelmikavereitaan. Hänellä oli eräänlainen jengi. Ja hän myös metsästi naisia. Oli todellinen naisten mies ja heitä tosiaan jahtasi ja heitä petti ja kaikki suhteet meni ihan täimäntyä, ei siitä tullut yhtään mitään, jätti jälkeensä vain surua ja murhetta. Ja näitä naisia riitti ja niitä oli monenlaisia. Ryangombe epäonnistui aika lailla melkein kaikesta, mihin hän ryhtyi, paitsi metsästykseen ja poispäin, ja paitsi siis ystävyyteen muutamien kelmien kanssa. Jostain syystä hänestä kuitenkin sitten kuoltuaan, sitten kun hän oli saanut koston eräältä naiselta, joka edusti koko naissukupuntaa, niin hän pääsikin sitten henkijohtajaksi. Ja kaikki ihmettelevät, että minkä ihmeen vuoksi, että mitä tässä tyypissä, joka ei tunnu oikein olevan esikuvan veroinen, yhtäkkiä tuleekin sitten tämmöinen vaikuttava hahmo. Ja siinähän on ajateltu, että vaikuttava syy olisi se, että hän pyysi kaikkia avukseen kansaa, kokonaista kansaa, kaikkia sen kerroksia. Ja näin tapahtui. Ja niin on sitten hänkin 500 vuotta jälkeenpäin edelleen muistettu.
ja hyvin vahva tämmöinen henkinen johtaja, joka puhuttelee vielä nykyään ihmisiäkin monilla eri tasoilla. Voin kertoa sitten lisää siinä kirjassa. Kaikkihan tietenkin haluavat hänestä lukea ja muistaa. No, miten siellä sitten sujuu tällaisten perinteisten mytologioiden ja modernien ideoiden niin kuin rinnakkain elo? Se voi tällä hetkellä melko hyvin, täytyy sanoa. Että mun käsittääkseni tämä on tämmöinen vähän niin kuin buumi, joka on jopa paranemaan päin kaiken aikaa, koska nyt kun on tämä kolonialismin tihutöiden ja kulttuuriin sekaantumisen ja siitä jäljelle jääneen seurauksia niin puhdistusaika, niin oma kulttuuri ja perinteet ovat tulleet arvoon arvaamattomaan, koska niitähän tarvitaan, jotta voitaisiin uudistua ja palata omaan ilman sitä häirittävää tekijää, joka on sinne väliin sekaantunut. Ja se onkin nyt hyvin ymmärrettävää. Joten hyvin voi sekä perinne että mytologia. Kaikkia näitä aineksia, niin kuin myös historiaa, käytetään kaikissa taidesuuntauksissa. Ennen kaikkea musiikissa, mutta tietenkin myös maalaustaiteessa ja runoudessa hyvin paljon. Ja arkkitehtuurissa, tanssissa tietenkin, jopa baletti on enimmäkseen vanhojen tällaisten perinteisten tanssien tyyliteltyä ja jalostettua esitystä. Kyllä, näyttäisi olevan erittäin hyvässä kunnossa. Ja esimerkiksi ruandalaisilla on tapana sanoa, että kaikki meidän keksintömme perustuu perinteeseemme ja historiaamme. Ja tämän lauseen mä sain kuulla niin monta kertaa, että mä nauratti aina joka kerralla, kun mä sain sen kuulla. Hän sanovat sen niin napakasti, ihan kuin se olisi tosiasia, täys fakta. Ja siltähän se tuntuukin, koska kyllä siinä perää on, että melkein kaikki tällaiset, niin kuin sanotaan joku uusi organisaatio, järjestö, yhdistysten ketju, uudet innovaatiot, tapahtumat, eheytykseen liittyvät ohjelmat ja näin poispäin, ovat saaneet usein jopa nimensä tai kaavansa tai mallinsa tai perustansa, josta on ideoitu juuri sieltä historiasta ja perinteestä. Ja jopa erittäin onnistunut. Aivan. No, sitten tässä kirjassa on myös aika traagista ja järkyttävääkin sisältöä ennen kaikkea Ruandan kansanmurhaan liittyen, josta on nyt kulunut noin neljännesvuosisata. Miten Ruanda on siitä selviytynyt tähän päivään mennessä? Olen pyrkinyt käsittelemään tätä asiaa aika laajalti ja aika monelta kantilta siinä minun kirjassani, koska tämähän on tärkeä asia. Ja tämä on myös asiasta suomalaiset eivät tiedä. Puhutaan paljon, paikki sen, mikä on sitä päällimmäisen siitä tietoa. Sen olen havainnut. Ja, joten olen tuttani kaivellusta asiaa monelta eri kantilta ja tuonut esille kaikkia niitä syitä tapahtumaan, joita olen löytänyt, mutta myös tietenkin sitä, että mitä on tapahtunut sen jälkeen. Ja tähän kysymykseen voisin sitten vastata näin, että hyvin menee, aivan huikean hienosti, ottaen huomioon, mitä on tapahtunut, millainen tapahtuma se oli, kuinka paljon kansakunta menetti, kuinka paljon oli murhattuja,
kuinka paljon ihmisiä katosi ulkomaille, minne meni kaikki taide, kaikki kulttuuri, kaikki taiteilijat, kaikki osaajat, kaikki koulutetut, kaikki juristit, kaikki koulutetut. Ja siitä köyhyydestä sitten on rakennettu yhteiskunta, joka toimii. Tässä yhteydessä on sanottava, että onnekas tässä tragediassa on se, että on se, että jäljelle jää hyvin nuori kansa ja nuoret tokenevat helpommin, mutta eihän niitä haavoja ja traumoja saa taikaten kuin voi. Se on täysin mahdottomuus. Tämä yhteiskunta, Ruandan yhteiskunta on tehnyt hirvittävän paljon aloitteita erilaisille ohjelmille, joissa on kaikin tavoin pyritty eheytymiseen. Ja myös muita toimenpiteitä, tämmöisiä järjestäytyneitä ja vähemmän järjestäytyneitä. Ja sitten on myöskin satsattu semmoisiin erittäin iloisiin tapahtumiin, missä kohotetaan yhteisöitä, ja ne on aivan vallottavia. Ja kuitenkin pohjavireenä, täytyy korostaa, että pohjavireenä on vieläkin se, että ihmiset kärsivät ja tulevat kärsimään vielä kauan. Ja siitä on sitten erinäisiä esimerkkejä, esimerkiksi tilastoissa ihmisten henkisestä kärsimyksestä ja itsemurrista ja mielenjärkkymisistä ja muista, mitä on täysin luonnollista. Mutta kaiken kaikkiaan se on prosessi, joka tekee vaikutuksen. Se on aivan ihmeellistä. Ainakin minä olin itse alussa aivan puulla päähän myös, että yhteiskunta kukoistaa niin hyvin tekee ehkä lähtöä. Hienoa kuulla. Siitä varmaan sitten muuallakin voitaisiin vähän ottaa mallia, että miten on selviydytty. Joo, olen samaa mieltä, että harvinaistahan siinä onkin, että tässä on Afrikan maa, joka voi antaa mallia monessa asiassa, eikä vähiten tässä. Ja pitemmittä puheitta, siitäkin keskustelen kirjassani, mutta olet aivan oikeassa. No, mainittakoon tässä välissä, että jos yleisöllä on kysymyksiä, niin vielä voi kirjoitella tuonne Facebookin kommenttikenttiin tai Zoomin Q&A-osioon. Vielä voisin ihan erilaisesta teemasta kysyä. Kirjoitat myös afrikkalaisen naisen seksuaalisuuteen liittyvistä asioista, ja siihen liittyen on esillä tällainen sana kuin vukuna, jota ei varmaan Suomessa tunneta lainkaan. Voitko lyhyesti kertoa, mistä siinä on kysymys? Joo, voin. Se on tämmöinen yhteisöllisyyteen ja yhteisön normistoon liittyvä tapa, hyvin vanha. Sen perimmäinen tarkoitus on valmistaa tytöt tuleviin koitoksiin seksin ja yhdyselämän alueella. Seksuaalisella kanssakäymisellähän on siellä ollut hyvin tärkeä merkitys johtuen siitä, että nainen on maa ja nainen on synnyttäjä. Ja se ylipäätänsä yhteiselon seksi kuuluu tämmöisenä tärkeänä yhdyselämäalueena, ja sitä kauttahan tehdään muuten lapsia myös, ja perhe on äärettömän tärkeä. Tämmöinen niin kuin molemmin puolisen seksuaalisen kanssakäymisen voiteluksi on sitten kehitelty erinäisiä järjestelmiä. Kukua on sitten yksi tämä lajityypin edustaja, että siinä nuorena tyttösenä jo aloitetaan harjoittautuminen seksuaaliseen tyydytykseen. Joten sille tyydytykselle luodaan mahdollisimman tämmöiset hedelmälliset olosuhteet kasvaa, ja siis
ne käytännöt liittyvät oman genitaalialueen tuntemiseen ja niiden jalostamiseen tavoilla, jotka tulen kirjassani sitten kertomaan teille paremmin. Että varmaan kaikkia kiinnostaa siksi asiat aivan vallattomasti. Se on joka tapauksessa semmoinen rituaalin omainen tapa, jossa nuoret tytöt keskenänsä tekevät yhteistyötä. Mutta perimiltä se on kuitenkin yksityisalue. Yksityisalue, jolla on yhteisöllinen merkitys, koska se liittyy seksuaalisuuteen, joka on yhdessä elämisen tämmöinen liima. Ja. Tuliko yhtään selvää? Kyllä, kyllä varmasti. Joo. Ja ehkä voisi korostaa tässä vielä sitä, että se on, että siinä on kyse aivan eri asiasta kuin tässä, kun siinä niin sanotussa silpomisessa, mistä usein puhutaan, että se on päinvastainen. Joo, se on aivan totta, että ei ole lähimaillakaan, että tässä on kysymys hieromahmenetelmistä, jotka tavallaan on opastettu tekemään oikealla tavalla, ja se on pitkäaikainen prosessi, eli siis tavallaan tämän ihon pehmeys ja venyttämällä sitä, niin siitä saadaan sellainen tunto herkkä alue, joka edesauttaa orgasmin esimerkiksi saamista. Ja myöskin nautintoa, ja se nautintohan on molempien, sanovat ruandalaiset. Että se on myös lahja miehelle, että molemmat kiihtyvät yhtä lailla, tai enemmänkin. No, lopuksi voisin vielä kysyä, että voitko suositella näitä käsittelemiesi Itä-Afrikan maita niin matkailukohteeksi suomalaisille ja millaisia asioita siellä pitäisi huomioida, jos sinne lähtee? Joo, totta kai voin. Tosin se on vähän ristiriitaista näinä aikoina, kun ei tekisi kenellekään mieli suositella matkustamista yhtään minnekään. Mutta pointti on, että kaikki ne maat siellä ovat tavallaan riippuvaisia turismista. Turismi on hyvin, hyvin tärkeä elinkeino. Ja senpä vuoksi ei voi olla suosittelematta, että siellä tavalla tai toisella käy, jos on kiinnostunut Afrikasta. Jos kestää tiettyjä asioita, jos ei ole sitä tyyppiä, että haluaa, että kaikki on koko ajan loistokasta ja palveluttelaa teidän varsilla ja vessoja löytyy viidätystä ennen. Sitä ei siellä tapahdu. Mutta sen sijaan siellä on aivan hurmaavia paikkoja, joista kuka tahansa voi nauttia paljon. Luonto on terassaannuttu. Siellä on niin kaunista, että se on aivan uskomatonta. Siellä on viidakoita, sademetiä toisin sanoen, ja siellä on tulivuoria, siellä voi kiipeillä vuorilla ja kokea huimaavia näkyjä. Mutta suomalaisille mä suosittelisin ehkä noita järvireissuja. Suurten järvien mailla on suuria järviä, joilla voi meloa kanootilla eri reittejä tai voi muuten erilaisilla aluksilla päästä eteenpäin ja käydä saaristossa. Ja joskus maisemat jopa muistuttavat Suomea hämmästyttävässä määrin. Ja näkymät ovat hivelevät. Siellä on myös niin paljon eläimiä. Nyt täytyy sanoa, että tällä hetkellä korilloja ja apinoita ei pääse tapaamaan. Se on nyt kielletty. Ja ylipäätänsäkin, jos haluaa lähteä tämmöiselle reissulle, että tapaisi näitä eläimiä, niin täytyy tietää vastuunsa. Niitä ei saa lähestyä tuota sairaana ja täytyy olla terve. Ja ovat hyvin herkkiä
kaikki maailman pöpöille, mitä me kannamme mukanamme, niin esimerkiksi torilojen luokse ei saa mennä pöpöiden kanssa. Siellä on nyt viime aikoinakin kuollut aivan liikaa mukavia tyyppejä, jotka ovat olleet kallisarvoisia kaikille niistä huolta pitäville. Joo, semmoista voisin suositella. Järville menkää, jos mieli tekee. Ja totta kai iloinen mieli mukana. Iloinen ja avoin mieli mukana. Joo, siinä oli hyviä ohjeita. Facebookissa on tullut yksi kommentti. Se on toiselta kirjailijaltamme Heikki Niskalta. Hän kirjoittaa näin. Todella mielenkiintoinen kirja. Sanomalehdissä ja uutisissa lähes kaikki uutiset Afrikasta ovat negatiivisia, kurjuutta korostavia. Avartavaa avata Astan kirja. Kiitos. Wow. Kiitos Heikki. Hurraa. Niin me voisin myös sanoa, että siis yksi tapa matkustaa on mennä opintoretkille, koska siellä on esimerkiksi orkideaviljelmiä ja siellä on sademetsäkoulutusta. Ja tällaista. Niitä voi miettiä myös. Mutta eihän me nyt voida mennä oikein minnekään ihan tuosta vaan. Aivan. No niin, tässä tuli puolessa tunnissa hyvä rautaisannos Itä-Afrikka-asiaa. Menikö meillä puoli tuntia? Aika meni kuin tiivillä. Joo, näin oli. Ja kirjasta sitten voi lukea lisää. Kiitoksia haastattelusta, Asta Piiroinen. Kiitos sulle. Tämä meni niin nopeasti, etten aavistanutkaan, että tämä oli jo lopussa.